Naisten mestaruusliigan historian ensimmäinen Final Six-turnaus huipentuu Urho TV suorassa lähetyksessä. LP Viestin 105 ottelun mittainen voittoputki on nyt koetteella, kun hyvässä vireessä oleva HPK lähtee haastamaan salolaiset tähän finaaliin. Panoksena on turnausvoitto ja aina kun nämä kaksi joukkuetta ovat vastakkain, on myös tunnetta pelissä hieman normaalia enemmän. Tervetuloa mukaan Urho TV suoraan lähetykseen Oriveden liikuntahallista. Noora Kosonen, on finaaliottelun aika. Minkälaisella mielellä joukkue tulee tänään Orivedelle tähän Final Six -loppuotteluun? No tosi hyvällä tietysti. Lähdetään voittamaan ottelua pallo kerrallaan ja hyvä fiilis on. Eilen päästi vähän helpolla 3-0 ottelu, mutta HPK varmasti sytyttää aina LP Viesti vähän enemmänkin. Juu, sytyttää tietysti, että kuitenkin se kovin vastustaja, vaikka niillä on kyllä loukkaantumisia tosi paljon ollut, mutta kovasti lähdetään pelaamaan. Onko tähän otteluun valmistauduttu ihan samalla tavalla kuin normi mestaruusliigakamppailu? No ei ihan samalla tavalla, että ei ole niin isoa videopalaveria ollut, mutta muuten on sitten palaveria pidetty. No minkälaisessa roolissa tänään Noora Kosonen mennään TV-kameroiden edessä ollut? No ihan omassa roolissa, että ei siis. Niin, oot tyytyväinen siihen peliaikaan, jota on tullut pelasit tuon välieränkin käytännössä kokonaan? Juu, on tyytyväinen kyllä peliaikaan. No, mikä on HPK-vahvuus, mitä tuossa Teemu Sarna teille on terottanut? No, pitää olla kova syöttö ja sieltä yleispelaajat hyvin kiinni ja sitten keskarit myös. Oriveden liikuntahalli on paikkana, kun todellakin historian ensimmäinen Final Six-turnaus on edennyt viimeiseen kamppailuun. Täällä on pelattu perjantaista lähtien erinomaisia naisten mestaruusliigan Final Six-otteluita ja nyt yksi on siis enää tulematta. Se on LP Viestin ja HPK-ottelu. Äsken kuulimme Noora Kososen mietteitä, mutta HPK-haastatteluja meille ei tänään suotu. Päävalmentaja Sauerman ei enää kolmevartteinen ottelun alkua halunnut pelaajiaan haastateltavaksi. Tässä HPK:n avaus. Pauliina Vilponen numerolla 5 joukkueen yleispelaaja, joka on tehnyt tässä turnauksessa 16,5 pinnaa ottelua kohden ja ottanut peräti 11 torjuntaa. Ivana Kujudzic puolestaan joukkueen serbipelaaja, hieman vajaat 14 pinnaa ottelua kohden. Numero 8, hyviä otteita täällä esittänyt keskitorja Lorende Girolamo, 13 torjuntaa ja peräti 37 pistettä näihin kahteen kamppailuun. Toisena yleispelaajana aloittaa HPK:lla Karoliina Kyllönen, 19-vuotias yleispelaaja, joka on myöskin pirteitä otteluita pelannut täällä Kangasalaa vastaan ja sitten välierässä eilen Orpoa vastaan. Maria Eskola on puolestaan joukkueen ykköspassari kesken kauden HPK-riveihin tulleena. Ja Laura Pihlajamäki, vuoden naislentopalloilija viime vuodelta, täydentää joukkueen seitsikon, jonka liberona sitten pelaa Tiia-Mari Sievänen, nuori liigatulokas. Numero 1, Sanni Rihu, Noora Venho ja Pihla Pelkiö löytyvät vaihtopenkiltä. Ja sitten lähdemme katsomaan LP Viestin aloitusseitsikkoa. LP Viestin aloitusseitsikko tulee tässä. Passarina tuttuun tapaan Riikka Arminen, numerolla 1. Ja liberon paidan yhtä tutusti pukee tänään Hilla-Elina Hämäläinen, vastaanottotilaston 4 ja liigan ykköspuolustaja. Numero 5 puolestaan entinen hämeenlinnalaispelaaja Kaisa Jokinen, joka on 39 torjuntaa ottanut hyökkäysprosenttitilaston 2. mestaruusliigassa. Ja toisena aloittavana keskipelaajana myöskin kesken kauden paluun kentille tehnyt Olga Niemi. Ja toisella yleispelaajan tontilla aloittaa sitten Martina Konečná, joka on ollut tässä turnauksessa etenkin syöttöruudussa todella murskaava. Ja joukkueen hakkurina valko-venäläinen Tatjana Lapukina, 13,5 pinnaa ottelua kohden siitä huolimatta, että Viesti pelaa lyhyitä otteluita, lähes 3-eräisiä. Tässä Viestin uusin vahvistus kanadalainen Liz Cordonnier, joka tänään siis 3. ulkolainen Viestillä. Dubravka Stojanovic on tänään 4. ulkolaisena penkiltä pois. Mihala Madsen, Noora Kosonen, Moona Kärkkäinen ja Vappu Ritala löytyvät lisäksi Viestin vaihtopenkiltä. Teemu Sarna, hän valmentaa Viestiä, Dirk Sauerman puolestaan HPK:ta. Näin kaikki valmiina tämän naisten Final Six -finaalin alkuun.
Ja syötöt tähän otteluun laittaa käyntiin HPK ja Maria Eskola. HPK siis voitti Kangasalan perjantaina 3-2 ja eilen Orpon 3-2, eli täydet 10 erää hämeenlinnalaiset ovat pelanneet. Viesti on selvinnyt 3. Kujundžić laidasta ja siitä Kodonier ja Niemen torjunnan välistä. Serbialaislaituri laittaa ensimmäisen pisteen taululle, Oriveden liikuntahallin taululle. Ja Eskola saa jatkaa syöttöjä. LP-viesti todellakin pääsi suoraan välieriin ja kaatoi eilen välierässä liigaeuran 3-0. Arminen pelaa 4. Lapuhiinalle. Ja tässä näytettä siitä, minkälaisessa iskussa Tatjana Lapuhiina tällä hetkellä on. Vakuuttavaa hakkuripeliä. Voidaan sanoa, että hetkestä toiseen Lapuhiinalle ei oikein heikkoja hetkiä tässä viime aikoina ole edes tullut. Liz Cordonnier, kanadalaisyleispelaaja, laittaa syöttö liikkeelle. Kujundžić on odotetusti pommituksen kohteena noilla aloitussyötöillä, kun täältä syntyy hämeenlinnalaisten toinen piste. Kujundžićin vastaanoton kautta saa Eskola pelattua hyvän hyökkäyksen ja siitä HPK 2-1 johtoon ja Ivana Kujundžić syöttää. Libero Hämäläinen poimii tämän sitten Niemelle. Ei ole kuitenkaan nimellä mahdollisuus tuosta lyödä. 6. Kujundžić kolmennaisen torjuntaan ja se on Lapuhiina, joka torjuu tämän. Tatjana Lapuhiina 37 torjuntaa liigassa. Näyttää torjuntaosaamistaan. Mikään varsinainen torjuntajoukkohan viesti ei ole. Sen avut ovat ihan muualla. Torjunnalla lähinnä vain ohjataan sitä, että puolustus pystyy sitten hoitamaan pallot peliin. Kyllä sen hyökkäys pitkäksi. HPKhan sen sijaan on etenkin tässä turnauksessa ja muutenkin mestaruusliigassa esittänyt todella vahvaa torjuntapeliä. Täällä joukkue otti tuon puolivälierään 26 torjuntapistettä ja sen välieräänkin 16, kun LP-viesti otti eilen 2 torjuntapistettä omaan liigaurapeliin, mutta nythän näette jo, että melko vahvaa tuo torjuntapelaaminen on, kun HPK saa jujutettua sitten sormilyönnillä pallon LP-viestin takakenttään ja tasoittaa lukemat 3-3. Syöttövuoroon yhdysvaltalaispelaaja Loren de Girolamo. 13 torjuntaa jo tässä turnauksessa. De Girolamon syöttö on tässä. Hän on Illinoisista lähtöisin. Konečná näyttää sitten omaa hyökkäysosaamistaan. Martina Konečná oli aika tyly pelaaja tuolla syöttövuorossa eilisessä Eurapelissä. Konečná syötti 15 kertaa ja niistä 7 oli ässiä. 4 syöttövirheitä, vain 4 kertaa Konečnán syöttäessä saatiin peliä aikaiseksi. Sievänen, joka tuli siis vastikään HPK-liberoksi, kun Roosa Koskelo loukkaantui laidasta. Konečná, verkkovirhe HPK:lla, joten siitä viesti, joka tämän ottelun kotijoukkueena toimii, vaikka Orivedellä pelataankin 5-3 johtoon. Ja Tatjana Lapuhiina jatkaa. Hakkuriksi kyllä aika muikea 45% Lapuhiinan tappoprosentti. Kyllönen vastaanotto 3 metriä, joten sieltä Mantu Eskola pelaa pihlaimelle 100. Lapuhiina puolustaa sen. Arminen heittää hihalla jälleen Konečnalle. Sievänen ottaa sen hienosti ja sitten ovat sekä Cordonnier että Hämäläinen samassa pallossa. Sitten Konečná uudelleen, nyt jää Konečná torjuntaan. Laura Pihlajamäki ottaa siitä HPK:n ensimmäisen, mutta ei varmastikaan viimeisen torjunnan. 4-5. Konečnáhan on todella fyysinen pelaaja, kuten näistä hyökkäyksistä olemme jälleen nähneet. Pauliina Vilponen ollut myös hyvä siis tässä turnauksessa. 16,5 pinnan ottelua kohtaan. Jokisen Satanen ei kuole. Vilponen puolustaa sen, mutta sitten pilli soi Kujundžićin sormilyönnin jälkeen. Ja LP-viestille 6-4 johtopiste. Savolaisjoukkue LP-viestihän on viime vuosina voittanut kaiken. Tietysti kotimaan kentillä siitä kertoo tuo 105 voiton mittainen putki. Nyt se hakee ensimmäistä Final Six-voittoa. Tätähän pelataan siis ensimmäistä kertaa. Konečnán syöttö ja mitä minä äsken sanoin, silloin kun Konečná syöttää, silloin jälki on joko tämä tai syöttövirhe. Eilen todellakin 15 Konečnán syötöstä peliin jäi vain 4. Hän takoi 7 ässää ja 4 syöttövirhettä. Liigan S-tilaston ylivoimainen ykkönen, yksi todella harvoista kovaa hyppysyöttöä syöttävistä pelaajista tässä sarjassa. Lisää tulee ja tulee toinen S.
Aivan samalla tavalla lähtee nyt Martina Konečná liikkeelle syöttöpaikalla kuin lähti eilisessä ottelussa Liiga vastaan. Dirk Sauerman HPK penkillä on pakotettu ottamaan ensimmäisen aikalisänsä, kun Konečná lyö palloa syöttöpaikalta niin, ettei HPK-laiset voi mitään. Want to have ball, and when you take that ball early, so Karon, that ball you have to cross inside in front of Evie, that last one. That one you cannot walk from line inside, you have to stay at line. Okay. Mennään. One heart after that shot. Teemu Sarnan apuna vaihtopenkillä apuvalmentajana Kari Raatikainen. Sauermanin apulla puolestaan on maamies Arne Kramer. Ja sitten jännitetään seuraavaa paukkua, joka lähtee slovakialaiskädestä. 28-vuotias 8-kertainen Itävallan mestari Martina Konečná. Ja niin kuin todettua, on tai off. Tällä kertaa 2 onnin jälkeen merkitään 1 off. 5-8. Konečná on syöttänyt mestaruusliigassa siis 50 ässää 20 otteluun. Ja tuntuu, että hänen syöttönsä vaan paranee illasta toiseen. Karo Kyllönen lähtee sitten laittamaan hyppylejä liikkeelle. Sen ottaa Konečná vastaan. Sitten Satanen Jokiselle. Pihlajamäki tulee hyvin Kujundžicin apuun torjuntaan. Eskola, Kujundžić, Arminen. Ja sitten uudelleen Kujundžić kääntänyt viistoon. Siellä on sektorissa kuitenkin liberohilla eli Hämäläinen. Ja sitten Cordonier. Cordonier, jolle selkeästi Sarna Raatikainen kaksikko haluaa tänään peliaikaa antaa, sillä näitä näytön paikkoja ei liikaa varmastikaan tässä ole siunautumassa. Dubravka Stojanovic. Serbi keskitorjua on siis tänään vaihtopenkillä, ei vaihtopenkillä vaan on muuten vaihtopenkillä, mutta ilmeisesti sitten niin sanotusti joukkuejohtajan roolissa, koska ei ole pukenut tähän otteluun, kun 3 ulkolaista ainoastaan saa pukea. Lapuhina onnistuu. 9-6. HPK:n ulkolaista ovat siis Serbi Kujundžić ja yhdysvaltalainen De Girolamo. Heillä 1 ulkolaispaikka tuossa joukkueessa avoinna on ja loukkaantumislista on pitkä, joten mielenkiinnolla odotellaan vieläkö tässä jotakin maanantain tiistain aikana tapahtuu, sillä tiistaihan on viimeinen siirtopäivä. Vilponen vaan tietysti Pihlajamäki, kun satasesta puhutaan. Laittaa pallo kenttään, niin siirtoaika menee nyt tammikuun viimeinen päivä umpeen. Tästä HPK:n sairasosastosta, joka tuolla eturivissä istuu, niin sieltähän löytyy aikamoisia nimiä. Noora Lainesalo, Riikka Tiilikainen, Roosa Koskelo, Marina Skender, Nette Tuominen. Se on todella vakuuttava lista ja ikäväksi se lista siis on loukkaantumislista tällä hetkellä, kun De Girolamo johtaa torjuntaa 8-9. Mehän olemme jo tässä avauspallojen aikana nähneet, että LP-viesti ei oikein ota tappotorjuntoja kerää. Enemmänkin palloa vaimennellaan ja pelataan sitten uudelleen hyökättäväksi ja puolustushan joukkueella on melkoista rautaa. Pihlajamäen syöttö. Hämäläinen ottaa vastaan. Paljonkaan hämäläisille ei palloja yleensä syötöillä tule. Sen verran hyvä vastaanottaja hän on. Liz Cordonier onnistuu laidasta tekemään ensimmäisen pisteen. Viime kaudella Saksan Erfurtissa Cordonier aloitti ammattilaisuransa. Myös Kanadan maajoukkueottelu täällä Vancouverista kotoisin olevalla Cordonierilla on kertynyt. Nyt joutuu De Girolamokin vastaanottopuuhiin. Kiertää kutosen. Siellä on nyt Cordonier auttamassa Niemeä hyvin torjunnassa. Sitten Kujundžić hakevan yläkäsiä ja verkkovirhe viestillä. Joten HPK kaventaa finaalin avauserän 90. Tähän Final Six-turnaukseen pääsi siis naisten mestaruusliigan runkosarjan 2 kierroksen jälkeen 6 parasta joukkuetta. Sillä ehdolla, että 1 vähintään näistä joukkueista on virolaisjoukkue ja Viljadihan oli 4. tuossa vaiheessa, joten se ansaitsi paikkansa ihan muutenkin tänne. Perjantaina pelattiin 2 puolivälierää. Eilen pelattiin sijoitusottelusijoista 5-6 ja välierät, kun Sievänen muuten ottaa hienosti. Palataan noihin edellisiin otteluihin kohta. Niemi peippaa, De Girolamo hakee. Nämä kortit on kyllä katsottu. Vilponen peippaa. Hämäläinen ei saa tällä kertaa haettua ja Pauliina Vilponen tekee siihen HPK:lle tasoituspisteen 10-10. HPK päässyt hyvin tuosta Konečnán pommisyöttövuorosta nyt yli. Lukemathan olivat silloin 8-4.
kun Saurman aikalisän otti Eskola. Sitten Arminen tarjoilee Niemelle. De Girolamo ei saa enää kunnolla otetta nyt tällä kertaa. Niemi, joka pääsee nyt ensimmäisen kerran vähän edes lyömään tuosta keskeltä. 11-10 johtopiste. Niin ne puolivälierät olivat siis perjantaina HPK LP Kangasala 3-2 ja Liiga-Euron Viljandi 3-2. Eskola. Kujucic, Niemen käsistä pallo maisemaan. Eilen pelattiin välierät, Viesti voitti siis Euran 3-0 ja HPK Orpon 3-2 ja sijoitusotteluissa sijoista 5 ja 6 Viljandi Kangasalan 3-1. Tänään on pelattu pronssiottelu Liiga-Euron ja Orpon kesken. Sen koosteen näette tämän ottelun pitkällä tauolla eli toisen ja kolmannen erän välissä, joten ei siitä sen enempää vielä tässä vaiheessa. Konečná tekee hyökkäysvirheen ja kyllähän päävalmentaja Teemu Sarna Konečnan hyökkäyksistäkin totesi eilen osaksi tosissaan ja osaksi leikillään, että silloin kun Konečna hyökkää, niin se on joko piste, se on aina piste jommalle kummalle joukkueelle. Konečna eilen 19 hyökkäystä, 10 tappoa ja 4 virhettä, joten ei siinä montaa palloa eloon jäänyt. Lapukiina korkealta, ei ota torjuntaan. HPK piste, HPK 2 pisteen johtoon, 13-11 ja kyllähän HPK-leirissä kaikista näki, että tämä on heille iso ottelu. Vaikka tätä Final Six-turnausta nyt ei etukäteen niin kovasti hehkutettukaan, mutta Viestin kohtaaminen ja sen voittoputken katkaisun mahdollisuus on iso asia tällä hetkellä suomalaisille naislentopallojoukkueille. Se on hieno semmoinen ylimääräinen sulka, jota kovasti metsästetään. Siitä tietysti kertoo sekin, että 45 minuuttia ennen ottelun alkua emme enää saaneet pelaajia haastatteluun Uro TV-lähetykseen. Sekin on nyt sitten nähty. Vilponen laidasta. Torjunnan käsistä. Toinen pinna Pauliina Vilposelle. Se on HPK 14, joten tekninen aikalisä koittaa Oriveden liikuntahallissa. HPK johtaessa 14-12. Tuon aikalisän jälkeen HPK on nyt vienyt peräti 10-4 tätä ottelun avauserää. Rauhassa vaan. Oman syöttöön vähän lisää tehoa haetaan. Saadaan vähän vastaanottoa rikki. Ja puolustuksia tarvitaan. Okei. Mene vaan. Yeah, okay, good. Yeah, but but we need that early thing. Like, take that risk. Like, go the longer way first and correct back to the middle for back row B. Yeah, okay. Good girls, go. Hava. Näin ohjeisti omiaan Saurman ja ei siellä Sarnallakaan nyt mitään suurta hätää todellakaan ollut. Joukko on tehnyt harvinaisen paljon jo hyökkäysvirheitä, jolla tämä ero nyt 2 pisteeseen HPK-suuntaan on tullut. Siellä on jo Lapuhina, Cordonier, Konečná kaikki lyöneet suoraan hyökkäysvirhe jo tähän ottelun avauserään. 14-12 numeroissa jatkaa yhdysvaltalainen Laurent De Girolamo syöttöjä. Louisiana State hänen yliopistonsa. 2010 on De Girolamo valmistunut. Lapukiina on taas valkovenäläisen koulukunnan kasvattaja. Minchanka Minsk oli tämän entisen viestipelaajan Natalia Kandrachevan pikkusiskon seura, josta hänet sitten Viestiin isosiskon seuraksi viime kaudeksi hankittiin. Eskola viereen, Pihlajamäki. Sitten Arminen laitaan Konečná. Nyt Konečná ei lyö, vaan peippaa torjunnan taakse ja sieltä se tila löytyy. Konečná jatkaa edelleen linjalla. Tulos tai ulos, myös hyökkäys päässä. 7 passia Konečnálle, 1 on jäänyt eloon. Lapukiina. 14-14. Kujuncic odottaa liian kauan ennen kuin päättää, että tuo pallo olisi kenttään laskeutumassa, joten S-syöttö Tatjana Lapukiinalle. Se on 3. S Viestille ja Lapukiinalle on 5 piste tähän ottelun avauserään. Konečná 6, Lapukiina 5. Sieltähän ne Viestin pisteet sitten lähestulkoon ovatkin tulleet. Eskola jättää Pihlajamäelle taakse ja nyt Konečná Jokinen kaksikko nollaa sitten Pihlajamäen satasen. 16-14 tässä nähdään. Pihlajamäki juoksee siihen Eskolan selän taakse ja sieltä puolestaan Kaisa Jokinen tulee Martina Konečnán avuksi. Toinen torjuntapiste Viestille.
Lucic edelleen syöttöjen kohteena. Kyllönen ja Arminen torjuu laidasta. Nyt on LP-viesti ottanut jo yhden torjunnan enemmän kuin koko eilisessä ottelussa. Aikalisä HPK:lle. LP-viesti on nyt rullannut sitten teknisen jälkeen 5 omena tämän välin. Ja sitten nähtiin jo ensimmäinen tasaloikka myöskin HPK-valmennusjohdolla. I need that ball outside with Lappa. So I let Pake cross in, it's okay when block stays inside with her or whatever, but then I need ball outside. And I'm not hitting down to that small, like she's like that over the net. And little weight. When you go hit, little weight, and after that go. Because this set is shoulder band a little bit higher with you, yes. And take more risk in this hit. Vähän riskiä Teemu Sarna Liz Cordonierille vastaanottamaan Lapuhina. Jatkaa syöttöjä. Todellakin missään tilastoissahan ei LP-viestin pelaajat pistetilastoissa kovinkaan korkealla ole, sen verran tasaisesti joukkueessa vastuu jakautuu. 13,5 pinnaa Lapuhina kuitenkin tehnyt per liigaottelu. Konečná ja kenttään. 7. piste Martina Konečnalle. 18-14. Jos tässä nyt jonkunlaista lisäjännitystä todellakin sinne kotikatsomoihinkin, niin voidaan katsoa, että kuinka monta syöttöä tai hyökkäystä Konečnalta tänään pelattavaksi jää. Eskola laitaan. Vilponen sieltä. Jälleen on viesti, torjunta hyvin vaimentamassa. Ja sitten Konečná hyökkää torjunnan kautta pallon leveäksi. Ja 8. pisteen salolaisjoukkueelle. Eilen tuon välieräottelun jälkeen Martina Konečnán kanssa keskustelin ja leikkimielisesti totesin, että hän tappaa tämän lentopallon hauskuuden kyllä täysin, sillä naisten lentopallon parhaimmillaan nähdään pitkiä palloja ja muita, mutta silloin ei Martina Konečná ole kyllä siinä pelissä osaa eikä arpaa. Kyllönen. Cordonier on hyvin puolustamassa Jokiselle Satanen. Jokinen kääntää liikaa. Pallo leveäksi ja 15 piste HPK:lle. 15-19. Nyt jo 4. suora hyökkäysvirhe. 4. suora hyökkäysvirhe tässä tapauksessa salolaisjoukkueelle. Martina Konečná tässä odottaa, tuleeko vastaanottotehtäviä. Ei tule vaan Hämäläiselle. Ja sitten keskelle Jokiselle. Hämäläinen saanut aika paljon kyllä vastaanottohommia. Kyllönen pääsee ohittamaan viestin torjunnan. Ja siitä Karoliina Kyllöselle illan 2. piste. Kyllönen onnistuu, 19-vuotias 185-senttinen yleispelaaja, kun LP-viesti turvautuu aikalisään. 19-16, se on viestin ensimmäinen aikalisä. HPK:llahan aikalisät on jo käytettynä. Jäädytetään vähän liikan peukaloa jo, mitään muuta. Saadaan seuraavakin passi paikalle. Puolella vaan vastaanotto tässä. Noin. Ja tehdään omalla pelillä. Paikka oli hyvä. Ei sitten ihmeempää. Hyvä vastaanotto tähän ja puolella mennään. Noniin. Side point direction and hands directly over. And for that 8, if you early wait 1 second more and then jump. Against 8, wait in block, wait in block, wait in block. Niin se perusohje, jonka valmentajat Konečnaa vastaan kyllä antavat, mutta se tuppaa vähän pelaajalta unohtamaan. Eli Konečnaa torjuttaessa pitää vaan odottaa ja torjua myöhään. Siellä Riikka Arminen on nyt satuttanut peukaloaan. Aina paikalla oleva huoltaja Auno Lind jäädytti sitten Armisen peukalo. Siinä syy tuohon vähän ihmeellistäkin tulleeseen viestin aikalisään. Pihlajamäki painaa. Se täytyy sattua tuo Armisen peukalo tuossa torjuntatilanteessa. Vaikea muuta kuvitella. Tässä nähdään nousee niin pintaan, että Pihlajamäki on siellä vastassa ja malttaa hyvin mielensä. Kaventaa 17-19. Pauliina Vilponen. Siellä on nyt Cordonierillä tämän jälkeen 8 vastaanottoa, Hämäläisellä 7. Yleensä Hämäläinen nyt ottaa suunnilleen tuon verran per ottelu vastaan. Vilponen vaan Pihlajamäki laidasta. Jokinen toimittaa takaisin. Uudelleen ja nyt yhtä vastaan käytössä Pihlajamäki. Se menee niukasti pitkäksi. Näin viesti 20-17 johtoon. Tässä vielä tuo Pihlajamäen Satanen. Autusiko pikkasen taakse. Ja Konečná.
Tämä tulee peliin, Sievänen ottaa se hienosti. Kyllönen hyökkää ja se on arvokas piste HPK:lle, kun Martina Konečnan syöttövuoro saadaan ensimmäisestä poikki. Hieno vastaanotto Tiia-Mari Sieväseltä, 17-vuotias libero, jonka HPK sai Mäntyharjun virkistyksen kasvattaja, jos nyt ihan oikein muistan. On pelannut liigassa nyt vasta 2 ottelua kyllä ja sitten tämän turnauksen toki. Ja tämän on 3. peli HPK:lle täällä. Cordonier onnistuu torjunnan käsistä. Näin kanadalaispelaaja, joka hänkin on pelannut vasta 1 liigaottelun viestiriveissä ja pelasi lisäksi nuo Eurocupin ottelut. Konečna vaan Cordonier ei eilen joukkueen kokoonpanossa ollut, kun Duda Stojanovic oli sitten tuo 3. ulkolainen. 3 pinnan viestijohto. Kujucic, Jokinen puolustaa. Lapuhiina heittää hihalla. Ja nyt Konečnalla Jokisella vähän siinä epäselvyyttä kumman pallo. Pihlajamäki laidasta torjunnan käsistä. Laura Pihlajamäkeä käytetään nyt satasella todella paljon. Ja Pihlajamäki kiittää ja lyö siitä 4. pisteensä tähän avauserään. Ja HPK taistelee 19-21. Ja parhaimmillaan erinomaisia syöttöputkia aikaiseksi saava Alahärmän Laura on syöttövuorossa. Konečnan vastaanotto on kunnossa. Ja kutosesta Lapuhiina rättiin. Ja näin HPK tulee pisteen päähän. 20-21. Ja syöttövuoroon edelleen Laura Pihlajamäki, 4 pistettä tänään. Pinnan päähän hämeenlinnalaiset tulleet. Cordonierilta vastaanotto kohdillaan. Kutosen Lapuhiina peippaa. Eskola vielä pääsee vähän alle, mutta pallo kimpoaa siitä sitten väärään suuntaan. Näin Tatjana Lapuhiinan 6. piste tähän ottelun avauserään. Samalla viesti vaihtaa passaria. Riikka Arminen tulee kentältä ja Vappu Ritala tulee hänen tilalleen syöttövuoroon. Kylläkin syöttövaihdosta kyse. Jos ei Armisen peukalo nyt niin huonoa kuntoon tuossa päässyt ja tuskinpa näin. Ritala tällä kaudella 5 ässää. Hyvä syöttö, mutta Kujutit saa sen vastaan, joten De Girolaamolle pelataan satanen. Ritala puolustaa, Hämäläinen hakee. Ja sitten Lapuhiina lyö ja Sieväsen käsistä pallo maisemaan. Ja niin se vain on, että sellainen joukkue tämä LP-viesti tuppaa olemaan, että kun tuonne 20 huikkeille mennään, niin sen jälkeen sitten polkaistaan kerran kaasua ja takavalot vaan jäävät hetkeksi näkyviin ennen kuin nekin häviävät vastustajan silmistä. Ritala 3 pisteen viestijohto. Ja verkkonahan kautta ässä tähän paikkaan. Tämä on kyllä semmoinen déjà vu, että tämä on nyt toistunut tässä viimeisen vuosien aikana kyllä aika monta kertaa. Edellinen tappiohan viestillä on siis helmikuun 4. päivältä 2009, eli 3 vuotta tulee ensi viikolla täyteen tuosta edellisestä tappiosta. Ja kotitappiosta tulee kohtaan 4 vuotta maaliskuun puolessa välissä. Eskola kutoseen ja Kyllönen kutosesta Olga Niemi päättää sitten tämän erän torjunnalla 25-20. Lähelle HPK pääsi, mutta sitten sitä mainitsemani kaasua polkaistiin jälleen pohjaan ja perävalot hävisivät hämeenlinnalaisten näkyvistä. 25-20 ottelun avauserä on nähty. Martina Konečna tuohon avauserään 9 pistettä, Tatjana Lapuhiina 7. He vastasivat aika lailla viestiläistehoista. HPK:ta puolestaan kyllä Laura Pihlajamäkeä käytettiin todella paljon noissa satasen hyökkäyksessä. Pihlajamäelle 4 pistettä avauserää. Ja ihmeellinen tilasto sinänsä on se, että LP-viesti vei torjunnat tässä ottelun avauserässä 4-2. Hyökkäysprosentti salolaisilla 50, HPK:lla 38, mutta 5 suoraa hyökkäysvirhettä LP:s viestille tuohon avauserään. Se on vähän poikkeuksellisen iso määrä.
Toinen erä Final Six -turnauksen finaalissa LP Viestin ja HPK:n välillä on valmis Oriveden liikuntahallissa alkamaan. Ja kyllä tässä ihan sellaista finaalimeininkiä, turnauksen arvoista finaalimeininkiä avauserässä nähtiin. HPK haastoi hyvin Teemu Sarnan tässä kuvissa valmentamaan salolaisjoukkueen, kunnes sitten lopussa jälleen kiitos seisoi salolaisten takana. Riikka Arminen, joka ilmeisesti ei sitten pahaa tälliä tuohon peukalonsa saanut, on valmiina aloittamaan syötöllä tämän toisen erän. Ja mielenkiintoinen tuo HPK:n syöttötaktiikka sinänsä, että sinne Hillanlinnan Hämäläiselle niin paljon syöttöjä tuli. Toki Cordonierille 10, Hämäläisille 8, Konecnalle vain 3, koska Konecna sitä muuten nosti kaikki 100%. Kujuncic hyökkää laidasta. Hyökkää kenttään. Ivana Kujuncic avauserään 3 pistettä, joten se on hänen tämän illan 4. pinnansa, näin serbipelaaja. Tänään siis ainoa serbipelaaja kentällä, kun Stojanovic on siis kokoonpanon ulkopuolella. Viestillä Arminen hihallaan, Lapuhiina kyllä miettii tai malttaa ja katsoo, miten HPK:n torjunnan kädet ovat ja pyyhkäisee siitä pisteen numero 8 sitten joukkueelleen. Liz Cordonier syöttö paikalla. Cordonierin syöttö tällä kertaa pitkäksi. Cordonierin isä, hän osallistui Montrealin olympialaisiin 76 soudussa. Sisko Emily Cordonier myöskin kuuluu Kanadan maajoukkueen ryhmään. Ja 3 muutakin sisarusta ovat sitten harrastavat kaikki lentopalloa. Nyt Cordonieria koetellaan vastaanotossa. HPK S tähän ja sen S:n tarjoilija on tässä Ivana Kujuncic. Ensimmäinen HPK S 4 salolais S:ää vastaan, mutta ei ole yhtään syöttövirhettäkään HPK tänään tehnyt. Hyvä syöttö, Cordonier vaikeuksissa. Konecna hyökkää. Ja hyökkää pisteen. Martina Konecna. 10 passia, 7 tappoa, 2 virhettä. 1 pallo on jäänyt Konecnan hyökkäämänä eloon ja syöttöpuolella hänellähän on jäänyt myöskin 1 pallo eloon. Olga Niemi syöttää. Sitten Eskola tulee tiukka Vilposille, mutta Vilponen hoitaa siitä Jokisen ja Konecnan torjunnan käsien välistä. Ja tuulettaa näyttävästi niin kuin Pauliina Vilposella tapana on. Näin se siitä lipsahtaa Konecna ja Jokisen käsien välistä ja aina niin mukavan näköinen tuo Pauliina Vilposen iloinen tuuletus. Nyt ei tuuletella, kun De Girolamon syöttö on ensimmäinen syöttövirhe hämeenlinnalaiselle. Hilla, Elina Hämäläinen tässä. Ja Tatjana Lapuhiina puolestaan 29-vuotias valkovenäläispelaaja syöttövuorossa. 4-3 hämeenlinnalaisjohto. Vilponen leveäksi. Viesti tulee tasoihin 4-4. Ja Lapuhiina saa jatkaa. Erinomaista ottelua kyllä Tatjana Lapuhiinakin pelaa eilen välierässä 17+12 yli 50% hyökkäystehoilla. Eskola ei saa Pihlamäki tuohon palloon kättänsä osumaan eikä sitten Kyllönen enää korjattua sitä kentälle, joten viesti tulee takaa ja ottaa johtopaikan tähän erään 5-4. Maanantaina jatketaan eli heti huomenna miesten lentopallon mestaruusliigan parissa silloin Savonlinnassa OKL-hallilla ovat Saimaavolle ja lentopalloseura Etta Oulusta vastakkain, mutta sitä ennen naislentopalloa siis tässä Urho TV:n suorassa lähetyksessä vielä luvassa jonkin aikaa. 5. S Viestille, Lapuhiinalle jo 9. pinna. Lapuhiina Konecna yhteensä 19 pinnaa, muu joukko on nyt 6. Eskola. Kyllönen ja Kyllönen näyttää, että eihän tämä nyt ihan tyhjille saa jättää tuota 3-4 metristäkään, vaan hienosti Karolina Kyllönen rohkeasti lyö. Ja nyt rohkea sitten sai syödä rokkaa muutenkin kuin torstaisin. Vilponen. 5-6. Pikkusisko Evelina oli täällä mukana pronssiottelussa, jonka siis näemme tämän erän jälkeen koosteen siitä. Jokinen
jonka veljet puolestaan siirtyvät eilen miesten mestaruusliigan ykköspaikalle. Valepan ottaessa tuon ykköspaikan. Kaisa Jokisen kasvattaa seuran HPK tasoihin 6-6, kun Nakkilasta puolestaan kotoisin oleva Pauliina Vilponen ja Nakkilan lentopalloseurahan on Nakkilan Pateri. Arminen peippaa, hienosti hakee Sievänen, Kujutsis auttaa, siitä pinnat Tiia-Mari Sieväselle, laidasta Jokinen ja tuota nyt ei nosta sitten kukaan. Kaisa Jokinen tykittää siitä tilastojen mukaan ensimmäisen pisteensä tähän kamppailuun. Toki yhden torjunnan olen Jokiselle merkinnyt, mutta se on nyt sitten virallisiin tilastoihin nähty jollekin ihan muulle. Se on nähty Martina Konechnalle. Joten Konechna syöttää. Mitäs nyt? Sievänen saa sen peliin. Eskola heittää. Kyllönen. Viestitorjunta vastassa. Jokinen, Arminen. 8-6 johtopiste. Sievänen sai vielä tuon pallon peliin, mutta sitten torjunta hoitaa loput. Jopa se nyt sitten oli Kaisa Jokisen torjunta. Konechna. Aha, laittaakin rullan välillä. Sievänen hakee sen. Kyllönen lyö, Hämäläinen puolustaa, verkkovirhe LP viestillä, joten me jälleen Konechnan syöttövuoron saa sitten HPK poikki. Ja se on aika paljon tämän naisen ansiota nyt kyllä. Tiia-Mari Sievänen otti 2 Konechnan kovaa syöttöä vastaan ja kyllähän kovassa koulussa Sievänen on, mutta hienosti hän on kyllä tälle tasolle päässyt heti mukaan. Sanni Rihuhan on toinen nuori 94 pelaa tässä joukkueessa ja Rihu pelasi täällä jo hyvän puolivälierän. Cordonier. Sievänen, Eskola ja Satanen, mutta se menee aika kauas. Pihlajamäelle 9-7 johtopiste, niin Sanni Rihu pelasi tuon LP Kangasala-ottelun kokonaisuudessaan. Lähestulkoon kokonaisuudessaan tuli avauserässä kentälle ja jatkoi siitä 11 pinnaa Rihulle. Sai sitten nähdä liigavauhtia oikein kunnolla ja sehän oli Kangasala peli, jossa 5 erää pelattiin. Eskola. Laidasta Kujundžić tulee vahvasti. 6. pinna Ivana Kujundžićille. 8-9 Kujundžić, joka on opiskellut myöskin Etelä-Karolainen yliopistossa. Yhdysvalloissa siis 4 vuotta. Serbipelaaja. Spartak Subotica oli hänen kasvattajaseuransa. Pihlajamäki. 8-9. Cordonier. Arminen antaa Cordonierille ja Cordonier lyö nyt sitten Eskolan yli. Liz Cordonierin 3. pinna tähän kamppailuun. Cordonierhan on vieraillut Suomessa aiemminkin. Ahvenanmaalla pelasi tuota Beach Volley World Touria muun muassa edelliskesänä. Tykkää kovasti lajista. Hän oli meillä Urho TV:n pelaajavieraana edellisellä Salon vierailulla. Arminen taakse, Lapuhiina. Kujundžićin kädet eivät kestä Lapuhiinan hyökkäystä. Näin 11-8 johtoviestille ja nyt siellä on Konechna ja Lapuhiina molemmat jo tehneet 10 pistettä tässä vaiheessa ottelua. Molemmat tekevät 17 tuohon Eura-peliin. Lapuhiina vastapalloon, nautiskelee edelleen. Lapuhiina, jonka hyökkäysteot hakkuriksi ovat siis mukavat 45%. Nyt ottaa Sauerman aikalisän HPK:lle, kun LP-viesti on karkaamassa. On karannut 4 pisteen johtoon. Moving to 2, but in an okay position. Like I don't want that slide behind you. Like you can play quick ball position 4, open then, or you like the quick attacker comes in front of you with push or 1. But we are not playing that slide in that. Niin, hyökkääminen kyllä. Pearson spending this in 5-4. And Lavater move a little bit here. Take little more. Kuvissa siis tämä LP-viestin penkin tehotrio. Sarna, Raatikainen, Lind. Lisäksi siis joukkueen johtajana tänään penkillä
Dubravka Stojanovic, ei mitään vaivoja. Ihan pelkästään siis sen takia Raatikaisen mukaan penkillä, että kun 3 ulkoista saa peluttaa, niin pitää tätä peliaikaa nyt Cordonierillekin saada ja nähdä, että mikä hän sitten on naisiaan. Kujundžić. Hän on näyttänyt jo tällä kaudella, mikä hän on naisiaan. On parhaimmillaan kyllä erinomainen hyökkääjä. Vastaanoton kanssa välillä Kujundžićilla vähän noita probleemia on. 45% vastaanottoprosenttinsa liigassa. Cordonier. Arminen tuuppaa pitkän Lapuhiinalle. Torjunta hyvin paikalla. Konečná, Lapuhiina. Arminen heittää sormilla yli. Vilponen. Eskola ja nopea keskelle De Girolamo. Hyvin Niemi vaimentaa ulkona hyökkäyksestä, joten Lapuhiinalle passi. Jälleen vaimentaa. Hyvin Hämäläinen puolustaa. Cordonier tsekkaa keskelle kenttää. Sievänen hakee. Eskola puolustaa ensin, niin Kyllönen yli ja sitten Hämäläinen, Arminen, Niemi ja nyt pääsee Olga Niemi sitten nautiskelemaan keskeltä. 38-vuotias tyttönen laittaa palloa kenttään. Lopetti siis käytännössä liigauransa, tai käytännössä teoriassa liigauransa viime kauden jälkeen, mutta palasi nyt sitten, haluaa vielä pelata tyttärensä Daria Subotinan kanssa sitten yhdessä joskus samassa ottelussa. Subotinahan kuuluu myöskin tähän viestin joukkueeseen ja on liigassa jo debytoinut, kun nyt Konečná taiteilee ja taiteilee pisteen. Käsittelyvirhe vihelletään tuosta ensimmäistä ja näin näyttää Konečná, että hän pystyy myöskin pehmeällä kädellä laittamaan palloja kenttään. 14-9 tekninen aika lisä. Niin, Olga Niemi on todennut, että hän haluaa vielä liigakentillä myöskin tyttärensä kanssa esiintyä ja sekin tulee tällä kaudella varmasti tapahtumaan. Ja puolustuspallo ja taas hyvä passi. And I need like, we play one okay, like little bit higher Lauren said, but we can also play that L. Like don't forget about that from this. Yeah, okay. Mikä sitä dirkkiä nyt rupesi riittää? Mikä sitä nyt rupesi riittää? (14-9). 5 pisteen viesti johdossa. Mennään tätä ottelun toista erää. Liz Cordonier jatkaa seuraavaksi sitten syöttöpaikalla ja vahvastihan viesti tähän otteluun jälleen on tullut. Tätä joukkuetta ei nyt oikein ole saanut asenne vahvoista kyllä kiinni, niin kuin tuo voittoputki tietysti hyvin kertoo. Cordonier S. Se on nyt 6. S viestille tähän otteluun. HPK:lla S ja 1 kappale. Torjunnat tässä vaiheessa nekin viestille, siis hieman yllättäenkin 5-2. Eskola. Ja sitten tulee De Girolamo kyllä aika erikoiseen kuvioon. Ja saa siitä tapettua toinen piste Lauren De Girolamolle, joka on tässä turnauksessa siis tehnyt 19 ja 18 pistettä aiempiin otteluihin. Nyt on hiljaisempaa ollut sillä rintamalla. Ivana Kujundžić. 10-15. Cordonierin vastaanotto menee vastapalloksi Kyllöselle. Hyvin kuitenkin Cordonier sen poimii peliä. Ja sitten Lapuhiina lähtee lähes tasajalkaa hyppäämään. Ja Lapuhiinan pelikin on aika on-off tuolla hyökkäyksessä. Se oli 3. suora hyökkäysvirhe Lapuhiinalla. Ja ei Lapuhiinan hyökkäyksenkään kyllä Elon ole jäänyt kuin 2 koko pelissä. Konečnalla 1, joten nämä naiset kun palloa lyövät, niin se on sitten sen tarinan loppu. Sen pallon loppu lähes poikkeuksetta. Kujundžićin syöttövirhe. Tuvasta HPK toinen ja sitten vaihtaa syöttövaihtoa LP-viestiltä. Olga Niemi tulee pois syöttöpaikalta ja Noora Kosonen tulee syöttämään, jonka mietteitähän me hieman jännittyneitä mietteitä me kuultiin myöskin ennen ottelua. Noora ottanut jo paikkaansa tuossa viestin seitsikossa silloin, kun Stojanovic on mukana, Cordonier tai Konečná pois, niin silloinhan Kosonen on toinen aloittava yleispelaaja. De Girolamo. Nyt mukaan peliin Eskolan toimesta. Parikin tilaisuutta hänelle peräjälkeen. Ja Noora pois kentältä ja Olga Niemi kentälle ja samalla Niemi liberovaihtoon ja Hiltsu Hämäläinen sitten punaisessa paidassaan telmimään tuonne takakentälle. De Girolamo. Lyhyt syöttö.
Konecna torjunnan välistä. Konecna tykittää vielä torjunta verkossakin kaiken lisäksi. Tatjana Lapukhina 17-12. Lapuhinalla tänään jo 2 ässää. Hänelläkin syötettynä, niin kuin kuvissa olleella Konecnallakin. Ja pahoin tämäkin. Pihlajamäki passaa. Kyllönen laittaa etukentälle. Ja on siinä pallo, joka olisi peliin pitänyt kyllä saada. Karolina Kyllönen tsekkaa toisen tällaisen pisteensä tavallaan tänään. Ja kaikkiaan Karo Kyllösellä 5 pinnaa tehtynä. Pauliina Vilponen. Sen hakee Cordonnier. Sitten on Konecnalla ahdas paikka. Siitä hän ei pääse lyömään. Kyllönen sen sijaan lyö leveäksi kyllä. 18-13. Martina Konecna valmistautuu ja seuraavaksi syöttämään, kun nähdään tuo kyllä sen leveäksi mennyt lyönti. Konecna, joka pelasi siis pitkään Itävallassa ennen Suomeen tuloa ja oli siinä kyllä välissä vuoden Romanessa, vuoden Slovakiassakin. Ja ässähän siellä nyt on sitten vuorossa Konecnan syöttöarpajaisissa. Näissä arpajaisissa aika monta kertaa Konecnan arpa on voittava arpa. 3. ässä. Aikalisä Sauermanille, tämä toimii avauserässä. Aikalisän jälkeen Konecna syötti verkkoon. Miten sitten tämän aikalisen jälkeen? Ball is coming inside. You never have to move out of the court against those balls and then read her out. Yeah? Like girls in reception, like it's again like I need very early and consequent decisions. Like we cannot hope ball is going out and last moment shout or whatever. Like ball is out, follow and call. Tuolla HPK-puolellahan Sauerman ja Kramerin apuna ovat sitten joukkuejohtaja Katarina Kojola ja joukkueen huoltaja kautta joukkueen johtamissa tehtävissä nyt sitten onkaan, niin on loukkaantunut libero Rosa Koskelo, joka oli sitä mieltä tuossa perjantaina, kun keskustelimme, että tämä kausi on ikävä kyllä hänen osaltaan paketissa, mutta se jää nähtävästi. Skender olisi palaamassa ilmeisesti kentille tässä parin viikonkin sisälle mahdollisesti. Sauermanilla ei mitään hätää ole, hän haluaa vaan, että Skender on täydessä iskussa, kun sitten mitaleista aletaan pelaamaan. Cordonnier korkealta torjunnan käsien kautta onnistuen. Koko Viestin hyökkäysprosentti on näinkin kovaa joukkuetta ja torjuntajoukkuetta vastaan, kun HPK:ta vastaan ollut tänään yli 50 tässä kamppailussa. 20-13. Martina Konecnan syöttövuoro jatkuu. Vastapallo on Cordonnier ja Jokinen molemmat. 21-13 ja ei se eilinen keskustelu Martina Konecnan kanssa nyt tuntunut menevän perille. Hänhän pilaa tämän lentopallo-ottelun tuolla syötöillään. No, leikkinä 13 pinnaa Konecna tehnyt ja ei niitä suoria ässiä kuitenkaan ole tullut kuin 3 kappaletta, mutta sieltä kun tulee 4. Ei sentään. Vilponen peippaa, Hämäläinen ehti alle, mutta onko leveä? On se leveä. Näin HPK saa sen putken poikki. 14 piste heille, mutta kaukana ovat 7 pisteen päässä. Sormilla Vilponen sen ratkaisun sitten lopulta hakee ja tuulettaa, totta kai. Karolina Kyllönen. Tämä syöttö menee pitkäksi. Tauollahan luvassa on siis tuttuun tapaan hikihaastattelut. Sen jälkeen katsomme koosteen tuosta ennen tätä ottelua pelatusta naisten pronssiottelusta. Hyvin mielenkiintoisesta sellaisesta. Liiga Eura ja Orpo siinä vastakkain olivat. Eskola. Laidasta Kujucic. Arminen ottaa toisen torjuntansa tähän otteluun. Riikka Arminenhan nyt on aivan liekeissä tuolla torjuntapaikalla. Tai torjujana. 12 torjuntaa koko kaudella 20 otteluun liigassa ja tänään jo 2. 23-14. Kaisa Jokinen ollut tänään normaalia pienemmässä roolissa, voidaan sanoa vain 2 pinnaa. Sen verran hyvin on näiltä 2 leidiltä tuo pallo kuollut. Vilpponen, Kujucic, Lapukhina.
Ja sitten laitaan Cordonnier. Sievänen hakee hyvin. Ja sitten Kyllönen hihalla 7 metristä. Ja Jokoniemelle palataan tähän, ei vaan Kutoseen Konechnalle ja verkkonauhan kautta. Onnekkaasti tällä kertaa Konechna onnistuu. Ja tuo eräpallo ja LP Viestille sitten kasapäin 24-14. 2 Konechnan hyökkäystä on jäänyt eloon tänään 15. Jokinen. Sieväsen vastaanotto, eräpallo siis Viestille. Kujucic laidasta, Lapuhiina siellä alla. Ja Cordonnier peippaa vasurillaan, menee sen verran yli. Sitten Eskolä, Kutosesta Kyllönen. Niemi torjuu tämän erän päätökseen. Olkaniemen toinen torjunta tänään ja toinen erä on pelattu. Sen LP Viesti voittaa nyt jo aika murskaavikin lukemin 25-14 ja johtaa tätä Final Six-finaalia, kuten näette, erin 2-0. Tässä erätauolla meillä siis luvassa pikaiset hikihaastattelut. Karolina Kyllönen ja Riikka Arminen on paikalle ainakin tilattu. Ja sen jälkeen katsomme ratkaisuhetket tuosta naisten aiemmin tänään pelatusta pronssiottelusta. Martina Konechna 14+11, Tatjana Lapuhiina 11+7 ja HPK:lta Ivana Kujucic 7+1, Karolina Kyllönen 6-3. Ja parhaat piste naiset, mutta kyllä siellä siis peräti 3 miinuksen puolella tuo pistesaalis. Ja meillä alkaa ensimmäinen haastateltava olemaan valmiina. Hän on Riikka Arminen, LP Viestin passari. Riikka, ihan sattunut peukalon pahemmin. Ei, peli jatkuu. Hyvä näin. Te olette todella pirteällä pelipäällä tänään. Joo, hyvin on lähtenyt alkukäynti.